Howdy ho, howdy ho, pitkästä aikaa. Ette voi uskoa, missä pottelissa tää on. En voi uskoa sitä itsekään. En mennä uskoa itsekään, missä olen. Mutta niin se vaan on. Olen ilmeisesti seonut. Mun pitää laittaa rekki päälle, mä ehtinyt, no tos voinut ampua itse asiassa. Fuck. No joo. Näin tässä yleensä käy, kun pottelista laittaa rekkiä päälle, niin juuri silloin tapahtuu. Juuri silloin sattuu ja tapahtuu ja kaikki menee pipariksi. Me ollaan täällä. Mä en tiedä, onko tässä hyvä paikka. Musta tuntuu, että täällä on parempia paikkoja kuin tässä. Mutta ei voi mitään. Kokeillaan, mitä tapahtuu. Ja jos joku ei tiedä, niin mä oon vältellyt tätä hommaa niin kauan kuin mä voin. Ja syy on selvä. Mulla on huonoja kokemuksia. Huonoja kokemuksia näistä hanhista. Jeesus. Yrität laittaa kaikkia valmiiksi kuuluvaa yläpuolelta ja ettei tähän mitään. Mä menisin just mennä vaihtamaan vielä tai ottamaan yhden aseen lisää, kun mä huomasin, että mun selkäni takaa lentää hanhia. Ladies and playboys, boys and girls, meillä on hanhia. Ilmeisesti ei mitään erikoisia hanhia kuitenkaan. Mutta hanhia kuitenkin. Tänne vaan, kam kam kam. No vähän ehkä kaukana haulikolle, mutta ei väliä. Voin kokeilla napuutella näitä pitkästä aikaa. Easy. Boom. Ei! Tän takia mä menisin ottaa kolmannen aseen mukaan, mutta mä en kerennyt ottaa. Miten kaukana ollaan? Mä oon ruosteessa. Lisäksi mun on vaikea tästä kulmasta aina ampua. Mä en tiedä mistä se johtuu. Jotenkin tuntuu, että ei niinku... Mä en niinku ymmärrä, mihin ne lentää. Mä en osaa tähätä. Se on mun ongelma. Kun ne lentää tietyssä kulmassa, mä en tiedä, mihin mun pitää ampua. Aivot ei pysy mukana. Mutta ei, saatiin pari. Parempi sekin, kuin ei mitään. Noniin. Valitettavasti nämä mun kuulokkeet... Oh, niska. Niin, nämä mun kuulokkeet on valitettavasti virallisesti hajoamassa. Tähän tuli haulikko osuma. Se oli ehkä vähän kaukana, joo. Niin, tosiaan mulla on nää... Mä ammun kaikkien niska. Niin, mun kuulokkeet on virallisesti hajoamassa. Mä oon teippailun näitä... Tää siis tätä johtoa semmoseen asentoon, että nää kuuluu nää äänet kunnolla, mutta... Ei tää mitään herkkua ole. Esim... En mä kuulu noita hanhiakaan oikein kunnolla. Pitäis jostain taiko rahaa uusiin kuulokkeisiin, mutta ei ihan hetken tai olla tulos. Tää on aina kun alkaa hajoamaan vehkeet, niin se on melkein pahinta. Se on melkein pahinta. Kelas näin. Se mulla on se saatana piipiti. Tässä. Minkäslaisia kavereita nää? Kakkosta. Kaikki on kakkosta, yksi on kolmonen. Koska mä en täräyttää haulikolla tosta huvikseen. Ne lentää mun yli, niin... Jotakin noista. Tuolta. Ei, miksi mä pääsin lataamaan? Täällä on vielä, kun niitä jäi henki. Kolme. Ketään ei saa päästä karkuun, kapteeni. Kaikki pitää saada. Fuck! Tän takia mun piti ottaa se kolmas ase. Mitä mä vieläkään kerinnut ottaa? Jos lataamisen menee enemmän aikaa kuin aseen vaihtoon.
Mä yhtään tiedä, miten kaukana tää nyt on. No joo, pieleen meni. Harmittaa taas. Kaikki pitää saada. Pum! Ei kovin iso. Ei vielä kolmonen mitään voi odottaa. Ei mitään. Kuitenkin. Tällä kertaa nää tulee nää elukat aika mukavasti. Aika mukavasti meidän luo. Aika mukavasti meillä pylly reikää. Ei siitä sen enempää. Täällä on vielä yksi. Tässä oli varmaan kaikki. Tässä on varmaan kaikki. Nyt äkkiä vaihtamaan se ase. Ja valmiiksi asemi, jos tulee lisää. Mennään koko haulikolla eka chanssi amputus pari. Aika nuo, oho, sillä vitonen. Boom! Ei! Voi vittu, mulla menee kohta järki tähän peliin. Minkä takia? Minkä takia mä näin tyhmä? No ne. Niin puu, miksi mä aloin tässä lataamaan? Mä oon niin tyhmä. Mä alkaa oikeesti ärsyttää kun omaa tyhmyyteni. Ei sitä haulikkoa, kun vittu se... Täällä mä ainakaan osaa ampua noin kauas. Se meni ihan vituiksi. Tää, minkä helvettiin sitä vittuilemasta varjosta. Mut tämmöstä mun elämä on. Tää kuvaa hyvin mun elämää. Kaikki menee aina päin perset. Kuka sillä nyt huutoo? Kuka luo? Pum! No se on sentään timantti. Easy. Kannatti lähteä. Kannatti lähteä metälle tänään kerrankin. Huhhuh. Ei ole ehditty edes täyttää meidän helkkari hanhea, kun meillä on lisää täällä paskia siellä tulossa. Oho, mä en mennä osu ollenkaan. Miten miksi? Välillä mun on niinku niin vaikea hahmottaa. Mulla on varmaan joku vittu takaperihahmotushäiriö. Mä en ymmärrä miten noi voi osua. Varsinkaan kun vaihtaa väärän aseen koko ajan. Mä en löydä niitä enää, ne hävis. Noni. Ei. Ei tuu mitään. Tää on niinku tämmöstä ilon ja onnen käsikädessä menemistä. Välillä menee hermot pikku asioihin. Välillä tuntuu, että onnistuu ihan hyvin. Koko ajan onni. Onni ja epätoivon läsnä. Tavallaan huvittava. Tavallaan ei ole mitään syytä hermostua, mutta silti tuntuu, että hermot on riekaleen. Ehkä mulla on joku semmoinen ennakkoasenne vähän tätä hommaa kohtaan. Tää on tavallaan aika tylsää. Jopa tosi tylsää. Mut sit kuitenkin kun tähän niinku tottuu, niin sitä on yllättävän hauska. Tai siis ymmärrät mitä tarkoitan. Noni, päätän oikea ase. Kiitos. Mun hiiren herkkyys ei kyllä tehty tähän ollenkaan nyt. Mun hiiren... Miksi mä lataan, kun mä just sanoin, että mä otan kolmannen aseen, että mun ei tarvi ladata 5 minuuttia, niin sitten mä en ikinä tee sitä, mitä mä sanon. Se mua ärsyttää, mä oon niin tyhmä. Osuutko? Kiitos. Boom! Ai niin, tässä on vaan 5 kutia. Jos mä vielä kerran teen ton saman jutun, että mä vaihan ton väärän aseen, niin tohon osuminen on muuten ihan mahdotonta. Lisäksi myös kiitokset naapurin remonttimiehille, jotka just nyt tietysti poraa, kun Annekin tähti. Tuo ääni tuli muuten tismalleen samaan aikaan tuo. Moottorissahan ääni. Tai mikä onkaan. Hieman ironista. Hei pojat! Nyt lataa se paskahaulikko äkkiä. Blub blub! Tämä on tavallaan aika työllistävää touhua. Tuo sun mihinkään. Nyt potteli, sä ei voi tsempata.
Noniin, hienosti. Vähän ehkä kankea aseenvaihto, ei siinä mitään, mutta sä teit se. Pystyt siihen. Vielä yksi lentää jossain. Se ei mennyt ihan niinku Strömsössä. Yes, yksi parvi sentään saatiin kokonaan. Olkoonkin miten pieni parvi tahansa, niin mä oon tyytyväinen. Kovin on ollut hiljaista tässä viime aikoina. Kovin on ollut hiljaista. Emme tietysti varmaan kaikkia tämän mapin hanhia ammuttu vielä, mutta mä luulen, että niitä spavnaa aina tietty määrä. Tietty päivä, niin kuin päivässä tietty määrä aamuisin tai miten ikinä tuleekaan. Ja sit kun sä ammut niitä riittävän paljon, niin todennäköisesti niitä ei riitä enää. Eli meidän pitäisi varmaan aloittaa uusi päivä jatkaaksemme tätä, mutta mä luulen, että tossa oli mulle ihan tarpeeksi ampumista tähän hetkeen. Saatiin kuitenkin ammuttua timantti, mikä kelpaa aina. Ei, mitä mä valehtelen, vielä tulee. Mut selvästi siinä on vähentynyt. Mä luulen, että siinä kuitenkin käy tämmönen efekti, että ajan kanssa ne vähenee, mutta mä epäilin, niin kuin sanoinkin, että ei varmaan vielä ammuttu ihan kaikkiin. Tänään olkoon viimeiset veijarit. Tulkaa tänne vaan, ette tiedä mikä teitä odottaa. Okei. Eli ruitataan taas haulikolla alkuun. Tuo sun ollenkaan tuo toinen. Mä vihaan tätä kulmaa ampua. Mun hiiri ei käänny. Tarpeeksi nopeesti. Pum. Tää vaihtaa aseen, vaihan asepotteli. Neljä lintua. Tuu oksa on ees, mä en näe mitään. Se meni pieleen. Perkele. Perkele oksa. En osannut ampua oksan läpi. Taitoni eivät riittäneet siihen. Eikä varmaankaan kyllä tähänkään, että mä osuisin täältä. Tuohon toiseen oli ilmeisesti osuttu aikaisemmin. Todennäköisesti haulikon haavoittama pikku veijari. Tai jotain. Tähän ainakin osui haulikko. Pari pikku haulia tuli sieltä ja sitä ruitattiin vielä virantilla perään. Haetaan nää loputkin. Tää hiiren herkkyys käy jo tähän peliin. Tää on varmaan jotain Halo-asetuksilla. Halo-asetuksilla se tuntuu nimittäin niin hitaalta. Mä pistän Halossa aina tän herkkyydet aika epäherkiksi. Kun tässä pelissä mä oon tykännyt siitä, että on nimenomaan aika sähäkkä tää hiiri. Noita ei voi ampua, kun ne on täydessä muodostelmassa ja niitä ei voi spotata. Kuten näkyy. Silloin kun ne voi spotata, ne voi ampua. Mä en ole niin tyhmä, että mä oon tajunnut totakaan. Joku kertoi sen mulle. Joku teistä kertoi sen mulle. Mä olin vaan, että vau. Wow. Käy järkeä. Niitä ei voi spotata, jos niitä ei voi ampua. Oho, sehän tippui paljon. Sehän tippui paljon se kuti. Boom, siinä saattaa olla päivän viimeinen hanhi. Easy. Ei, tää sai tähän tuli osuma. 214 metriä. Saatiin zarzalla se ammuttua. Ei, tää ei tippunutkaan haulikosta, vaan me osuttiin tähän. Wow, en ois uskonut ikinä. Amazing. Mutta joo, mä lähden tonne latoon rauhoittuu. Mulla on pillimehu. Pillimehu repussa ja muumi keksejä. Mä vetää tonne parvelle vähän tämmösen kombo. Sääkin alkaa muuttuu huonoksi. Ei muuta kuin rauhoittuu jo omiin askareisiin. Sää alkaa huonontua. Mä vedän tähän istumaan. Tähän penkkiin näin. Katselen tässä, kun vettä sataa. Ei muuta kuin
pillimehu kouraa, muumikeksit, syli. Ja näihin kuvien tunnelmiin nähdään ensi kerralla. Ei muuta kuin moi moi.